Mennään äkkiluokkaan. Mä otan. Joo. Nää pistän. Tuohon. Tonne ja sitten tänne. Tuukaa mennään. Joo. Hyi. Näettekö te sen rillit? Joo, ne oli ihan hirveet. Oikeesti luuserin näköinen. Joo, mä menen vaikka tähän istumaan. Joo, mä istun tähän. Sattuuko sinun? Au. Ei tässä mitään. Oletko sinä se uusi? Joo. Tule mennään. Hei, tässä Sä on tulet uusi tänne. oppilas. Hän on kissaperheestä. Hänen nimensä on... Joo, mun nimi on Vanessa. Juu. Hän joutui istua yksin, mutta jos joku haluaa, niin saa sitten niin kuin, ottaa sen pariksi. Juu, aloitetaan tunti. Nyt on matikan tunti. Matikan tunnin päästä. Nyt on kuvistunti. Jee! Mä tykkään kovikista, se on minusta kivaa. Niin, mäkin. Vielä nää kirjat pois. Hei oppilaat. Hei Jope. Hei opettaja. Niin, eli nyt meillä on kovistunti ja miksi tuo yksi istuu tuossa edessä? Ope, hän istuu siinä edessä, koska hän kiroili tunnilla. No joo, tietääkö opettaja siitä? Joo, tietää. Okei, hänen pitää jäädä sen koulun jälkeen tunniksi jälki-istuntoon. Joo, hän kiroili montakin kertaa. Joo. Okei, no, voit mennä paikalle ja hän saa sitten välituntia kun se on Okei, koulu loppui ja nyt Tuokka istuu tuossa edessä. Niin hän jää sitten mut jälki-istunnolle. Ei muttia, sinä kiroilit täällä tunnilla, millä tunnilla se olikaan. Niin, kuitenkin, sinä jäät jälki-istunnolle. Hei, mitäs tuo yksi täällä tekee? Hän jää, jälki-istunnolle. Niin joo, eikö hän kiroillutkin tunnilla? Juu. Joo. Joo, mä lähden tästä kotiin. Joo, hei hei. Heippa! No. Ai hei rakas, tule sisään. Hei, äkkiä. Jatkuu. Huomenta, herätys. Sinulla on 8 aamu taas. Mä en halua herätä. No mutta kun tämä on viimeinen 8 aamusi. Yes. Ja tässä on muuten kortit sinun synttärijuhliin, tein yhden ylimääräisen. Joo. Okei. Juoks mä nyt tänään muuten? Joo. Joo. No viikon päästä vien pikkuisen hoitoon. Joo, mä menen amparalle. Joo, nähdään sitten, jos nähdään. Joo, maukosta salaattia. Minä tulin. Kiva. Joo, minä tänne mennään lepäämään. Joo, mä lähden kouluun. Joo. Tai mä teen pari hyppyä. Tytöt, herätys, teillä on nyt 8 aamu. Joo. Joo. Joo, kello on 7:30. Joo, ei teillä hirveän paljon kiirettä ole, minä menen jo ulos. Joo. Joo, mennään vaikka syömään. Joo. Sisään. Kun emme eilen kerennyt puhua siitä että kun olet tunnin myöhässä koulusta, tai siis niin kuin, että tunnin myöhässä kotoa, niin että mikä se oli, niin puhuttaisiko nyt? Okei. Joo. Odota hetki. Niin. Niin sen takia mä sain jälki-istuntoa, tai kaikki väitti, että kun oli kuvaamataidon tunti, niin sitten kaikki väitti, että mä olin siinä kiroillut tuolla, oliko se matikan tunnilla. Kun mä en oikeasti kiroillut. Mä olin ihan hiljaa. Ehkä he eivät tykkää sinun laseistasi. Pitäisikö meidän käydä tänä aamuna siellä silmäleikkauksessa? No oot sä tosissas? Olen. Ja nyt mennään. Mennään. Vanessa ei tule tänään kouluun, koska me menemme silmäleikkaukseen. Joo, tai siis nyt jo. Juu, nyt jo. Hän ei sitten tule. Selvä. Juu, hei hei. Tunteen jälkeen. No niin, koulu on nyt loppunut. Pääsitte kotiin. Sisään. Toin teit sille lahjan. Ai kiitos. Ole hyvä. No niin, katsotaan mitä siellä